Mä tein yhden videon oman äänen löytämisestä, ja tää video on suoraan jatkoa sille. Oman äänen löytämisessä on tosi tärkeää se, että äänittelee itsensä, että sais pääsi sinuksi tavallaan sen oman äänensä kaa. Seuraava leveli siitä on höllentää tekniikkaa, ja mä kerron miksi. Silloin kun tehdään lauluharjoituksia, niin silloin itse asiassa tehdään lihasmuistia ja kartoitetaan mielikuvaa siitä omasta äänestä, miltä se kuulostaa. On aivan älyttömän hankalaa miettiä monta asiaa yhtä aikaa, ja laulamisessa loppujen lopuksi on kaikkein tärkeintä sanoma ja tunne. Joten jos sä mietit samalla jotain teknisiä juttuja, niin se on ihan sama asia kuin sä miettisit kauppalistaa. Silloin kuulija ei tiedä, mitä tunnetta sä yrität oikeasti sieltä ilmasta ja tulkittee sen outona. Tai itse asiassa sama homma monessa muussakin jutussa. Esimerkiksi vaikka jossain tietyssä urheilussakin, jalkapallo tai nyrkkeily, ei ne mieti silloin, kun ne tekee huippusuoritusta, että nyt laitan painopisteen oikealle jalalle. Vaan lähinnä sitä, että se on tietyn treenin tulos, lihasmuistia. Ja samaa hommaa itse asiassa laulamisessakin, lihasmuistia ja sitten se toteutetaan. Sitten toinen aivan älyttömän tärkeä juttu oman äänen löytämisessä on saada joltain ammattilaiselta rehellinen mielipide, miltä sä kuulostat. Ei siis miltään naapurin Ristolta tai kaverilta, joltain, joka oikeasti tietää sitä asiasta. Tää siksi, koska tiedätte efektin, kun esimerkiksi joku ottaa susta kuvan ja sit näyttää, että kattois, kun otin susta hyvän kuva. Sä itse oot sillä lailla, että no enpä nyt kyllä tiedä, aika kaameen näköinen. Itse näkee itsensä tosi erilaisena ja samalla lailla itsensä kuulee hyvin erilaisena. On tärkeää oikeasti saada heijastettua sitä mielikuvaa, miltä sä kuulostat. Mitä parempi realistinen kuva sulla on omasta äänestä, sitä lähempänä sä oot sitä totuutta ja sitä omaa ääntä, että sä pystyt alkaa rehellisesti ilmaiseen ittees ja saada ne parhaat puolet tavallaan esille sieltä sun äänestäsi. Kiitos kun katsoit. Mä tosiaan haluan sanoa vielä loppuun, että multa ilmestyy uusi EP, uutta musaa, ja se löytyy kaikista striimauspalveluista ja sitten myös täältä YouTubestakin, jos kirjoitat Johannes Raitjoki ja Valve Unessa, mikä on siis tämän EP:n nimi. Voit käydä kuuntelemaan, minkälaista jodlaamista mä teen, kun mä tässä koko ajan muita sitten neuvon, niin ei muuta kuin näkyillään.